Miten on, Jaana? Jännittääkö? Joo, tässä Markon nimipäivän kunniaksi ollaan menossa Kaunispään mäkkeen. Pulkkamäkki. Ei, elkkari. Kypärät päähän ja panssari. No niin. Hyvä. Mikä fiilis? Yes. Eiköhän mennä? No niin. Tässä nyt valmistaa, mutta tähän suoritukseen. Ja no, nyt on laittu hanskan. Takapuoli on jo märkä, mutta kannattaa tämä kuivata. Saa vähän. Pysyy kyllä rautaisia vatsalihaksia, niin kuin minulla on. No niin. Saa nähdä, onko mulla kännykkää tämän reissun jälkeen, kun minä kuvaan tämän. Pistähän lasit pian, niin mä annan. Jollakin voi soitella kellolla, että minnekin se kännykkä. Ai niin, lasit vaan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. Oi, elkkari, hyvä. Ensimmäisen kerran vedin, kun ei pystynyt ohjaamaan kunnolla, niin tuo ei kun nurin. No nyt on eka mäki takana, mikä fiilis? No tuon, otat kuvaa, että tuolta tosi ylhäältä tultiin pulukalla ja vatsalihakset on kovilla tässä.
aivan nassa. Ensimmäiset sanat tuli tuohon alasta, helvetin hauska. Niin. Ikinä en ole mennyt pulkalla noin lujaa. Niin, aivan. Meillä on tämmöiset turpopulkat. No, nämä on tämmöiset keltaiset kiulut, terhin tekemä. Kyllä, kyllä lähtee, nyt uudestaan. Äkki. Nyt lähtee viimeinen lasku pulkilla. Nyt on 2 tuntia vedetty niin kuin ihan raivopulkkailua. Onko ollut hauskaa? On. Tämä on hauskaa. Joo. Nyt sä paistaa aurinkokin. Aivan ihana keli. Joo. Terveisiä vaan täältä. Saariselältä. Suomen Lapista. Vai mitä? Joo. Terkut.